Hei, kaikki muista niitä. Pitäisi ihan 2 tai 3 minuutin tämmönen Minecraft Let's Play. Tehtäis nyt. Okei. Elikkä siis ekanakin tän pelissä tietenkin tää on kokonaan palikoita ja pääaine on puu, joten hakataan sitä, niin saadaan joku talo valmiiksi. Mutta laitan äänet pois, etten mä kuule mitään. Jep, elikkä siis niin. Mä oon tekemässä tämmöstä pikasta Let's Playtä tänään, jos te haluatte, että mä teen lisää, niin mä voisin tehdä jotain pikkusia, mutta näiden videoiden pitää olla jotain 2 minuutin viiva 5 minuutin. Minuutin viiva 2 minuutin pituisia. Ihan musiikkia. Okei, että siis nyt on 6 minuuttia. Otetaan tää tuolla loppuun, niin tehdään talo valmiiksi. Se pikkutalo. Juppista ja tosiaan 1.0.0 on tullut Minecraftin viidellä päivitys. Okei, tää riittää. Tähän tulee näkymään täällä. Tähän tulee sitten ovi. Mä jatkan ihan just. Ja tosiaan äsken tein tän kodin vähän valmiimmaksi ja kaikkea muutakin tämmöstä. Tein uudin ja chestin ja crafting table. Mä hakkasin vähän pukuta. Niin. Mut nyt vaan pitäis vielä löytää hiiltä jostain. Mä tehdään hiilihakkuu. Niin lähdetään vähän mainaamaan. Ja siis myös tosiaan teitä, jos mä ehtinyt saada. Hiiltä. Se on tylsää, kun sitä ei löydy aina alussa. Sitten se on tosi hauskaa, kun sitä löytyy. Sitten hakataan tätä nyt tästä maan pinnalta. Hei, hiiltä. Onko sitä enempää? Nyt saadaan asti alkuaineet nyt tehtyä. Vähän sitä hiiltä on paljon. Iso hiilisuoni. Nyt ei todellakaan ole niin iso löytämäni hiilisuoni.
Noin. Näistä nyt tekee vähän tortseja. Pari tortseja täällä on yksi. Tehdään sitä kattoterassi tänne. Täällä ei tykkäisi mennä torttaatsemaan. Oho, tuolla ei nyt voida mitään. Ei ole. Anteeksi, kävi ihan kun toiset pystyy nyt pienet joten sitä itse. Tästä tän mielestä. Ja sitten tonne voi tehdä jossain vähän sairautta, joka tehdään nuottaa, käydään vähän metsästää lampaita ja niistä illaa meillä. Jakkahan tehdään tosiaan tällä, jos joku ei tiedä. Tuolla on suo, sinne menee. Älä saa tähystää tuolla ylhäältä. Nyt on metikkö. Metikkö on eikä yhtään lampasta missä. Lammas. Oho, ja aivan lampaita. Ne aurinko laskee. Voi mun saakeli! Ei ole totta. Ei. No nyt me joudutaan valvoa tässä koko ajan. Toivottavasti pitää tässä yön aikana voisi tehdä. Tehdään vaikka nappi. Mä en siis tosiaan vielä tätä ekaa yötä pelaa zombeilla. Ainakaan tietääkseni. Katon. Laitetaan sitä ihan piistolle. Ettei niitä zombeja sinne. No. Tästä saadaan nappi. Tää on hauska. Ping. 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 Ja oliko se silleen, että työ kestää jotain 10 minuuttia. En mä tiedä, että mä laitan siksi aikaa tämän paussa. Tän aloittaa jo yli 6 minuutin video tai 7, en ole varma. Kuitenkin laitetaan nyt tuubiin, joten mä sanon nyt moikkaa. Se on